No niin, moi! Tänään ollaan tultu Vuosaareen ja kauppakeskus Kolumbukseen. Tänne aukee 10.4. sen niminen ravintola kuin King Döner. Siellä näkyy. Mä tulin kokeilemaan täältä vähän semmoista niin kuin spessumpaa settiä. Ei mitään ihan basic-annosta, vaan vähän jotain isompaa. Kokeillaan ja käydään tsekkailemaan, mitä täältä löytyy. No niin, nyt olisi tullut setit pöytään. Todella hyvän näköinen setti. Tässä on vähän niinku kaikkea. Toi on todella tyylikästä, miten toi döneri tehdään. Sehän on tosissaan niinku tuoreesta lihasta pikkuhiljaa kypsytellään tossa ja leikataan sitten tyylikkäästi, miksi noita sanotaan miekoiksi, veitsiksi. Ja pääsin itsekin kokeilemaan sitä, mutta ei ehkä ihan näillä näytöillä vielä päästä tänne näin duuniin, mutta ei kai siinä. Mä lähden syömään. Tässä on tosissaan kaikkea. Siellä on vähän kanadöneriä, perusdöneriä. Niin, kaikkea löytyy. Ei muuta kuin let's go. Ja ei ole siis kyseessä mikään ainakaan toistaiseksi virallinen haaste, mutta olisi huikeeta, jos myös tänne saatais haaste. Koska Suomessa ei ole liikaa ylipäätänsä haasteita. Varsinkin tämän tyylisiä haasteita on aika vähän. Hamppareita ja näitähän nyt löytyy. Tää tosissaan löytyy Vuosaaresta, ostoskeskus Kolumbuksesta. Tästä löytyy apteekkia vastapäätä, normaalia vastapäätä, S-Marketin yläkerrassa ilmeisesti. Maistetaan. On todella hyvä. Jos et ole maistanut, niin ehdottomasti tule maistamaan. Tää on ihan erilaista kuin perus kebabi, mitä pizzerioista saa. Vähän oikeasti makua. Päässä sä maistat, että tää on oikeeta lihaa. Ja viralliset avajaiset tosissaan 10.4. eli ensi viikon keskiviikkona. Täällä nyt jo käy asiakkaita, mutta tää on vähän tämmönen niinku koe. Tai vähän niinku reenataan, harjoitellaan tässä. Todella hyvää, todella hyvää. Mä itseasiassa Lady Manhattan ja noi muut meikäläiset syö tuossa taustalla, niin maistuin jo vähän tätä kastiketta. Tää on hyvä. Tää on todella hyvä. Tässä on suhteellisen hyvä poltto. Ei liian kova poltto. Mutta niin kuin meidän pikkulikka toki sanoi, että on liian tulista. Mutta Lady Manhattan sanoi, että on hyvää. Poitsu sanoi, että on hyvää. Ja ite dikkasin. Tai siis dikkaan. Tässä on ihan skiti semmonen savunmaku. Tai niinku joku savutsili, uskoisin. Ja tää on huikeeta mun mielestä, miten döner-kulttuuri on alkanut nousemaan Suomessa nyt. Sanotaanko viimeisen vuoden aikana döner-rafloja on tullut useampia. Alkaa olla kilpailua. Kanadöneri mä en ole itse asiassa ikinä maistanut. Vai onko? En muista. Mut mä ajattelin, että mä säästän sen vika. Koska mä en usko, että mulla ongelmia on syödä nää kaikki. Mulla on usein muutenkin sillai, missä ikinä oikeastaan käykään syömässä, kun tulee lisukkeita. Ranskalaisia riisejä, niin mä pyrin syömään ekana niin kuin lisukkeet pois. Mä jätän aina niin kuin parhaat vikaksi. Elikkä jos mä nytkin olisin syönyt tän ilman kameraa, mä olisin syönyt riisit, salaatit, ranut, sitten vasta lihat ja kanat. Se on jotain myhkyt, mä oon aina tehnyt niin. Ottakaa tosiaan, TikTokista löytyy ja Instagramista löytyy ainakin. Laitan linkkiä tähän alle, jos oli muita someja, kotisivuja. Ja tänne on helppo tulla. Mun mielestä tuossa oli 2 tuntia ilmasta parkkiaikaa tuossa parkkipaikalla yläparkilla. Ja tänne on helppo ajaa ihan 3 pitkin päätyyn asti, niin sieltä alkaa Vuosaaren kyltit. Toisaalta olisi kyllä siisti lähteä Turkkiin ihan maistamaan niin kuin dönerin alkusijoille, että millaista se on siellä paikan päällä. Ja samalla jos saisi yhteistyön, niin sieltähän voisi hakea Pälvikaljulle pikku paikan ja harran.
ei ihan meikäläisen tubemiljoonilla vielä oteta moisia hiussiipeitä. Ja riisikin on tosi hyvää. Mä en tiedä millä tekniikalla, taktiikalla täällä tehdään toi, mutta... Ja tästä on hyvä lähteä sitten jälkipalaksi. Tuossa on normaali vastapäätä. Niin haette maailman parasta limua, eli IRN ruuta. Itsekin teen niin. Kyllä mä en tiedä, onko Lady Manhattan ja meikäläisen klaani lähdössä kohta sinne jo, mutta kilppasen itse sitten jälkijunassa. Tosi hyvät noin majot. Pitääkin kysyä jossain vaiheessa, tekeekö ne itse noin. Tuon majon, ne on tosi hyvä. Noniin, nyt olisi syöty kaikki irtonainen niin sanotusti. Nyt aletaan vetää tää, onks tää niinku perlinpita. Mitenhän mä saan ne pysyä läjässä? On todella kova. Se, joka oot niinku jossain pizzeriassa syönyt pitäkemapin, tai mikä se on, leipäkemapin, tuu oikeesti tänne maistamaan. Tää on aivan toisella asteella. Ja tää on tosi hyvässä niinku suhteessa tässäkin noita kastikkeita. Et usein kun otat jostain perus pizzeriasta leipäkemapin, niin se ui siinä liejussa, se tiputtaa koko ajan. No, mutta tää on just hyvä. Ja sit kun täällä on tuoreet kasvikset, tomaatit, salaatit, kaikki, niin se tuo semmosen snadin kidin hyvän kosteuden siihen. Tule ja kokeile. Tää voisi itse asiassa olla aika hyvän kokoinen niinku haasteannos. Just tää setti. Tää voisi olla niinku semmoselle normaalille, joka ei reenaa, niin tää voisi olla semmonen niinku haaste, mikä on suoritettavissa jo sillä pelkästään, että sä oot kova syömään ja tosi maistuva. No niin, sitten aletaan maistaa tätä kanaa. Mä en ole ihan sata varmaa, onko mä maistanut. Toki tää on mun toinen kerta vasta, kun mä edes maistan tööneriä kolmas kerta. Mut joo, en oo sata varma. Let's go. On todella kova. Siis mä itekin sitä mieltä, että niinku me nyt taas kun tulee kesä, grillikausi alkaa, niin mä halusin oppia grillaamaan kanaa. Mä oon ehkä enemmän niinku kana-ihmisiä. Sillain niinku on siis todella hyvää niinku nauta ja kaikki muut grillattavat, mutta ehkä niistä on tullut vähän semmonen overdose itellä. Jos jollain on jotain hyviä kanan grillaustipsejä, niin laittakaa alle tai laittakaa mulle Instagramista jossain. Ja tänne Kolumbukseenhan on tosi helppo löytää. Tuossa on varmaan Suomen toisiksi korkeimpia asuinrakennuksia tuossa vieressä. Tai ainakin mä väitän, että Redimajakka on vielä korkeampi. En hoksanut katsoa paljon tuossa kerroksia, mutta aika hiinä. Mut näkyy pitkälle, näkyy ihan kehä kolmoselle asti. Niitä päin kun suunnistaa, niin löytää aika lähellä tähän hollille. Se oli siinä aivan törkeen hyvää. Jos et ole ikinä maistanut oikeasti döneriä, niin tää on kyllä place to be. En tiedä, onko suunnitelmissa avata muualle päin Suomea. Ehkä se siitä sitten kehkeytyy, jos lähtee hyvin liikkeelle. Mutta tulkaa käymään Vuosaaressa, Kolumbuksessa, King Dönerissä. Tää on ihan käsittämätöntä, miten hyvää tosta lihasta saa. Se on kuitenkin simppeli metodi, millä se tehdään. Tosta ne leikkelee noilla isolla sapeleilla. Hän on semmosia ihan slice, ihan ohutta slicea. Siitä se pikkuhiljaa niin kuin valmistuu meille tähän lautaselle syötäväksi.
tulkaa käymään King Dönerissä, Vuosaaressa, Kolumbuksessa. Ei mulla muuta kuin tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa, jakakaa ja tulkaa käymään.